No niin, moi Tube. Tänään me pelataan Minecraftia. Elikkäs. No niin. Painetaan new, creative vai survival. Joten survival on sellainen, että siinä sitä tarvitset, jotta siinä on sulla sydämiä. No mä voisin näyttää nyt. Elikkäs tossa. Niin sitten jos sä niin sitten vasta creative on sellainen että siinä sä voit tehdä mitä vaan, mut sä et kuole. Esimerkiksi jos spawnaa zombeja. No niin, mutta minä näytän mitä tapahtuu, jos sinä teet TNT-torni. No niin, elikkäs näytetään. No, onks tää sopivaa varmaan? No sitten sen jälkeen kun Growtopia palaa, minä voin näyttää sen. Sitten kun Growtopia palaa, minä teen Growtopiaista videoita. No niin. Ja se on moro.